Oikein hyvää huomenta teille kaikille ja tervetuloa EK:n TKI-tiistai-webinaariin toiseen tässä webinaarisarjassa. Tänne TKI-tiistai-webinaarien tarkoitus on kannustaa esimerkkein pohtimaan tutkimus-, kehittämis- ja innovaatiotoiminnan merkitystä yritysten liiketoiminnan, tuottavuuden ja myös viennin kasvulle. Minä olen Riikka Heikinheimo, toimin EK:ssa TKI-asioista vastaavana johtajana. Me keskitytään nyt seuraavan napakan tunnin aikana erityisesti palveluinnovaatioihin. Ovatko ne jotenkin erilaisia kuin muut innovaatiot? Onko niihin mahdollista saada julkista rahoitusta? Muun muassa näihin kysymyksiin pyrimme vastaamaan. Me aloitamme esitykset johtava asiantuntija Jari Konttisen esityksellä. Palvelutyönantajat Palta ry on tehnyt jäsenistölleen tutkimuksen kyselyn vähän kehittämistoiminnan luonteesta ja kuullaan tästä selvityksestä keskeiset havainnot. Sen jälkeen Päivi Salo, Easy Oyj:n digijohtaja, tulee kertomaan, miten heidän yrityksessään digitalisaatio ja teknologia on tuonut skaalahyötyjä ja liiketoiminnan kasvua. Ja viimeisenä Kari Komulainen Business Finlandista, johtaja tuossa organisaatiossa, tulee kertomaan, että millä tavalla Business Finland rahoittaa palveluinnovaatioita. Ja ihan lopuksi vedetään sitten kuultua yhteen ja vilkaistaan hieman tulevaa, sillä meidän webinaarisarjamme kyllä jatkuu vielä tämän tiistain jälkeenkin. Voit jättää kysymyksiä chattiin tämän webinaarin aikana. Me vastaamme niihin aikataulun puitteissa, mutta päätämme webinaarin kello 9. Nyt tähän ihan alkuun seuraavaksi meidän vihreä kasvu vastuualueen johtajamme Ulla Heinonen tulee toivottamaan kaikki teidät tervetulleeksi meidän EK:n ajankohtaisilla viesteillä. Ulla, ole hyvä. Kiitos Riikka ja hyvää huomenta kaikille. Tosiaan niin kuin Riikka sanoi tuossa alussa, että tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnalla on iso rooli, miten me saadaan meidän tuottavuutta, kilpailukykyä, kasvua kasvatettua. Ja tämä on tunnistettu sekä EU:ssa että Suomessa. Meillä on tällä hetkellä Suomessa hyvä TKI-tavoite. Meidän tavoitteena on nostaa sitä meidän TKI-panostusta sinne 4% bruttokansantuotteesta 2030. Meillä on hyvät työkalut siihen. Verokannustetta ja tämmöinen pitkäaikainen monivuotinen toimintaohjelma siihen, että miten me saadaan tätä TKI-toimintaa boostattua ja kirittyä muita maita, esimerkiksi USAa ja Kiinaa tässä meidän TKI-panostuksissa. Työkalut on sinänsä olemassa, mutta jonkun verran vielä sisältöjä täytyy hioa, jotta me saadaan kaikki eri toimialat mukaan tähän, eri yrityskoot ja aika laajalla sektorilla niitä arvoketjuja mukaan tähän TKI-toimintaan. Mutta pelimerkit on siinä mielessä kohdallaan ja tavoitteet on hyvät, mutta vielä pientä hienosäätöä, että miten saadaan tosiaan niin kuin vielä sitten niin kuin TKI-panostuksia kasvatettua Suomessa. Myös Euroopassa on huomattu tämän tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan merkitys siitä, että me ollaan jääty muita alueita jälkeen ja sen niin kuin merkitys, tämän niin kuin tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoiminnan merkitys tässä kasvussa on oleellinen myös Euroopassa. Ja siellä onkin nyt Ursula von der Leyenin komission tässä uudessa komissiossa näissä mission lettereissä ja siellä linjauksissa niin selvästi näkyy se TKI-rooli. Ja erityisesti siellä tämä perustutkimuksen rooli, mikä on myös tärkeää. Mutta se, mikä siellä ehkä hieman vähällä on tällä hetkellä, on nimenomaan tämä tämmöinen niin kuin soveltava tutkimus, yritysvetoiset ekosysteemit ja tämmöiset public-private kokonaisuudet, mitkä on todella tärkeitä siihen, että me oikeasti saadaan sitä kasvua aikaiseksi, uutta kilpailukykyä ja uusia yrityksiä ja toisaalta tuotteita, palveluita, mitkä sitten esimerkiksi vastaa tähän vihreeseen siirtymään. Pitää muistaa kuitenkin se, että jos me mietitään tätä vihreätä siirtymää ja siinäkin menestymistä, niin vasta sitten, kun se innovaatio on skaalattuna markkinoille ja maailman mahdollisimman laajassa käytössä, niin silloin sitä vaikuttavuutta on.
Et meidän pitää taata sekä Suomessa että EU:ssa tämä koko putki siihen, että tutkimuksesta, kehitystä, innovaatiot ja sitten laajasti skaalautuvan markkinoille. Tämä TKI on myös tässä takana näkyvässä EK:n strategiassa tehtävänä menestyvä Suomi on meidän tavoitteena, niin poikkille hyvin vahvasti poikkille veikkaavana teemana näissä monessa kärjessä. Yritysten rooli on merkittävä siinä, että sekä EU että Suomi pääsee näihin TKI-tavoitteihin. Näistähän on tästä panostuksista 2/3 suunniteltu tulevan yrityksistä. Ja nyt on tärkeää se, että kaikki erilaiset yritykset eri kooltaan ja toimialoiltaan pääsee tähän tutkimuskehitys- ja innovaatiotoimintaan mukaan ja sitä kautta miettimään sitä, että mikä se panostus ja merkitys juuri tälle yritykselle on. Me EK:ssa pyrimme siihen, että me tunnistetaan niitä mahdollisuuksia ja pullonkauloja tässä toimintaympäristössä, jotta jokainen pystyy sitten kehittämään omaa toimintaansa ja tätä kautta saadaan kasvua. Nyt niin kuin Riikka sanoi, meillä tosiaan tänään on fokuksena palvelualat ja palveluinnovaatiot ja nyt seuraavaksi meille tulee Jari Konttinen, johtava asiantuntija Paltasta kertomaan jäsenkyselystä, minkälaisia kasvumahdollisuuksia ja TKI-panostuksia nähdään tällä toimialalla. Tervetuloa vielä munkin puolesta tähän webinaariin ja mukavaa päivää. Kiitos, ole hyvä Jari. Yes, kiitoksia Ulla ja tosiaan mun nimi on Jari Konttinen ja toimin Paltassa johtavana asiantuntijana erityisesti digi-TKI-asioissa. Ja tosiaan kun puhutaan palvelujen kehittämistoiminnasta ja palveluinnovaatioista, niin oikeastaan hyvä käydä tämmöinen vähän pieni katsaus, tutkimuskatsaus läpi, mikä tehtiin tässä kesällä ennen kesälomia meidän jäsenistölle. Ja halusimme selvittää, että miten palveluyritykset ylipäätänsä tavoittelee tutkimuskehittämisen innovaatiotoiminnallaan, mitä haasteita siihen liittyy, miten ehkä tämmöiset julkiset tuki-instrumentit soveltuu palveluyrityksille. Kysyttiin myös tästä generatiivisen tekoälyn käyttöönotosta ja mä en siihen nyt sinänsä pureudu. Se löytyy vaikka netistä, voi laittaa googlata vaikka Palta ja generatiivinen tekoäly, niin sieltä löytyy tarkempia tuloksia sen osalta. Ja tietenkin taustallahan meillä oli, jossa mainittiin, että lisää rahoitusta TK-toimintaan on tulossa nyt merkittävästi tässä tulevina vuosina ja halutaan tietenkin, että se hyödyntää sitten myös palvelualojen tuottavuusparannuksia ja liiketoiminnan kehittämistä. Ja tietenkin paljon julkisuudessa on keskusteltu esimerkiksi tästä Suomen heikosta tuottavuuskehityksestä ja se koskettaa ehkä erityisesti palvelualoja, niin siinä mielessä tässä olisi hyvä paikka nyt sitten siihen saada muutosta. Ja vähän tuosta ehkä niin kuin vastaista, eikä palvelualoista yleisemminkin, että palvelualat on aika heterogeeninen kokonaisuus ja siihen liittyy aika monta toimialaa ja alatoimialaa ja tuossa näkyy nyt tämä meidän kyselyn niin kuin tavallaan vastausprofiili ja kun puhutaan palvelusektorista, niin se tarkoittaa vaikka taloushallinnon palveluita, arkkitehtisuunnittelupalveluita, markkinatutkimusta, konsultointia, liikunta-, kulttuuri-, viihdepalveluita, posti-, logistiikka-, huolintapalvelut, ICT-palvelut, media-, AV-tuotanto-, tietopalvelut, sitten vielä turvallisuuspalvelut, kiinteistöhoito, henkilöstöpalvelut, matkatoimistot, call centerit, tämän tyyppistä. Eli tämä ehkä kuvaa aika hyvin sitä heterogeenisyyttä sitten, mitä palvelusektorin sinänsä kuuluu. Ja tuossa ehkä vielä tuosta profiilista, niin tämä vastaukset oli ehkä enemmän B2B-painotteisia ja sitten myöskin kotimaan markkinoilla toimivia yrityksiä pääosin. Mut lähdetään liikkeelle ehkä tuosta vielä lyhyesti aineettomat investoinnit, ehkä vielä vähän laajempi käsitys kuin T&K ja T&K:han on aineeton investointi, mutta siihen on myös muutakin, esimerkiksi ohjelmistot, tietokannat, datat, luovat sisällöt, IPR-oikeudet, organisaation pääoma, sekin on niin kuin aineetonta pääomaa tavallaan, mitkä niin kuin yritystä hyödyttää. Ja ainakin nyt 42% palveluyrityksistä on lisäämässä aineettomia investointeja nyt sitten tulevaisuudessa. Ja jos tavallaan ihan tähän
teet kehittämistoiminnasta puhutaan, niin tässä on nämä uudet palvelutuotteet on T&K on keskiössä yrityksillä. Jos lasketaan pois noin 16%, eli emme kehitä uutta, emmekä tehosta toimintaa, niin kyllä palveluyritykset tämä loppuosa tietenkin kehittääkin, se on uusia tuotteita palveluita, se on aika usein pitää prosessin kehitystä, toiminnan tehostamista, uusien liiketoimintamallien pohtimista, alusta, verkostoliiketoiminnan kehittämistä. Ja tavallaan minkä tyyppisiä ratkaisuja kehitetään, niin se aika selvä kuva piirtyy kyllä tässä tutkimuksessa, että se liittyy aika pitkältä tähän asiakashallintaan, asiakaskokemukseen, data-analytiikan hyödyntäminen, asiakaskokemuksen parantamisessa ja sitten riippuen tietenkin toimialasta, että on, jos on matkailuala toimiva, niin se tarkoittaa aika usein sitten vaikka matkailualan digitaalisen palvelujen kehittämistä ja niin päin pois. Me haluttiin vähän eri tavoin lähestyä tätä kehittämistoiminnan kysymystä, koska se ei ole ihan helppokaan sitten tavallaan, että me saataisiin semmoisessa muodossa niitä kehittämisaiheita esille, jota voisi sitten vaikka esimerkiksi Business Finlandin rahoituspalveluihin sitten viedä, mutta kyllä se asiakastarpeiden ymmärtäminen, asiakaskokemus, asiakaspalvelun parantaminen on se, niin kuin se yhteinen juttu kaikille palveluyrityksille. Luotettavuus, täsmällisyys, laatu, tämän tyyppisten asioiden kehittäminen on niin kuin siellä agendalla, tehokkuus, kustannustehokkuus, prosessien tehostaminen on niin kuin se juttu, mihin tavallaan niitä kehittämispaukkuja viedään, ja digitalisaatioteknologiset ratkaisut on se tavallaan se työkalu sitten, että se on niin kuin ehkä näin niin kuin summaten niin kuin se palveluyrityksen kehittämistoiminnan tavoitteet. Ja kysyttiin vähän eri tavoin sitten, että esimerkiksi jos saisitte rahoituksen, niin miten kohdentaisitte sen oman liiketoiminnan tai tuotekehityksen suhteen, niin ihan samoja vastauksia. Että kyllä se digitalisaatio, tekoäly, se on niin kuin se palvelusektorin juttu, ja siihen se raha käytettäisiin, asiakaspalvelu, asiakaskokemus, prosessien tehostaminen. Nämä asiat niin kuin toistuu oikeastaan kaikissa. Tai riippumatta toimialastakin. Ja sitten ehkä tuo kansainvälistyminen tuolla on kuitenkin yrityksiä, jotka siellä kansainvälistä liiketoimintaa tekee tai tähtää siihen, niin tai paljon vastauksia, että he tekevät kyllä itse omin voimin, mutta jos saisivat vaikka Business Finlandin rahoituksen, sitä käyttää sitten kansainvälistymiseen ja uusien markkinoiden tavoittamiseen. Tässä on tärkeä havainto ehkä ja liittyy aika vahvasti tämän palvelusektorin kehittämistoiminnan logiikkaankin, että se uusi liiketoiminta, kasvu voi löytyä yhtä hyvin kumppanuuksista ja verkostoista kuin se löytyy omista tuotteista tai omista uusista palveluista. Eli se kuvaa aika hyvin sitä ehkä palvelubisneksenkin verkostomaista kuvaa, että yksi osa tekee prosessiin jonkun palikan, kehittämispanostukset voi näkyä siellä, toinen tekee toisella puolella ja sitten kolmas tavallaan tarjoaa sen kokonaisratkaisun sitten asiakkaalle. Tämä on aika yleinen toimintamallikin sitten palvelusektorilla. Jonkun verran näkyy sitten myöskin näitä, ehkä nämä nykytrendit, siis kestävä kehitys, vihreät arvot näkyy vahvasti myös palvelusektorilla, kiertotalous, kierrätys, tämän tyyppiset asiat, on myöskin sitten arkipäivää niin palvelusektorillakin. Rahoitusinstrumentista jonkun verran, että toki sitä byrokratiaa natinaa nyt tietenkin aina tulee ja totta kai on tietenkin säännöt, mitä rahoittaja pitää niin rahoitustaan myöntää, ja sitten se aina ehkä välttämättä PK-yrityksen näkökulmasta ole sitten kauhean helppoa ja sitten voi olla tämmöisiä, että sitten on vähän se oma kehittämissykli on vähän erilainen, kun ajatellaan sitten vaikka rahoittajan toimesta, niin nämä on tietenkin sellaisia asioita, mitkä haastaa ja tutkimus- ja kehittämistoiminnan määritelmä on myös yksi toinen sellainen, mikä on monesti haastava tunnistaa, että silloin kuitenkin valtion tukisäännöt ja muut perustuu T&K-määritelmään. Ja tavallaan sitten, että meneekö se oma kehittämishanke sen T&K-määritelmän sisään, niin se ei välttämättä aina mene. Sitä pitää ehkä vähän uudelleen muotoilla ja muuta. Nämä on ehkä sellaisia asioita, mitä haasteita tähän rahoitukseen liittyy. Kansainvälistymisvaateet on myös toinen sitten, että jos ei välttämättä heti OV toimintaa tai tavoitteena, niin sitten voi olla, että rahoitusta ei sitten välttämättä saa.
Mutta joo, yhteenvetona niin voisin jo laittaa tähän, niin eli palveluyritykset kehittävät ja tehostavat toimintaansa ja investoivat aineettomaan pääomaan. Ja mutta se ei ole välttämättä sitä Tilastokeskuksen tutkimus- kehittämistoiminnan määritelmän mukaista kehittämistoimintaa, mutta sitä kehittämistoimintaa kuitenkin tehdään. Tämä on ehkä semmoinen hyvä havainto, että jos katsoo vaikka Tilastokeskuksen T&K-tilastoja, niin voi näyttää hyvin erilaisilta verrattuna taas siihen mitä vaikka tässä kyselyssä on. Ja paljon kehitetään omiin voimiin, mutta julkisella tuella voitaisiin tehdä sitten mahdollisesti isommin tai kansainvälisemmin. Asiakaspalvelu, asiakaskokemuksen kehittäminen digitalisaatioratkaisulla, niin se on niin kuin se palveluliiketoiminnan kehittämisen ytimessä, ja siihen myös sitten on hyvä olla resurssejakin sitten yhteiskunnan toimesta myös. Ja se täytyy sanoa myös näistä generatiivisista tekoälyratkaisuista, ChatGPT vastaavat, niin kielimallit ja muut, niin on ihan selvästi saanut uusia kierroksia digitaalisen palvelukehityksen ja liiketoimintaprosessien tehostamiseen. Eli että muistan keskustelua paljon yritysten kanssa ennen kuin ChatGPT tuli ja nämä yleiskäyttöiset ratkaisut, niin moni yritys sanoi, että olemme tehneet kaiken mitä voi tavallaan vaikka digitalisaation osalta, mutta nyt on ihan selvästi se yleiskäyttöiset tekoälyt on saanut ihan uudella tavalla ajattelemaan, okei, tätä voisi hyödyntää nyt sitten paremmin siinä vaikka asiakaspalveluprosessissa. Ja palvelukehitys on palveluprosessin kehitystä, ja se on keskeistä niin B2B-sektoreilla. Voidaan puhua back office tavallaan, sisäisiä prosesseja, voi olla asiakasrajapinnan tai näiden yhdistämistä. Tämä on niin se tavallaan se kehittämistyön ydin. Ja sitten myöskin tuo huomio, että kasvu liiketoiminta syntyy yhtä lailla verkostoissa ja kumppanuuksissa kuin sitten omassa palvelukehityksessä. Kiitoksia. Tässä oli mun ajatukset, ja nyt mennään sitten vähän konkreettisemmin, miltä se näyttää sitten palveluyrityksen näkökulmasta sitten se kehitystyö, ja pyydänkin sitä Päivi Salon Iisiltä sitten tänne lavalle. Kiitoksia. Kiitos Jari, ja hyvää huomenta minunkin puolesta. Ja kiitokset, että pääsin kutsusta puhumaan tästä erittäin mielenkiintoista aiheesta, joka on omaa sydäntä lähellä. Mä oon tosiaan Päivi Salo, ja mulla on semmoinen reilu 10 vuoden kokemus palvelujen kehittämisestä. Aikaisemmin parinkin otteeseen terveydenhuollon puolella, ja nyt sitten viimeisimmäksi Iisillä. Viimeiset 3 vuotta ollaan rakennettu digitaalisin keinoin palvelukehitystä. Ja niin kuin tuossa Jari äsken sanoi, taitaa se digitaalinen kehitys olla nimenomaan siellä palveluliiketoiminnan kehittämisen ytimessä. Mä käyn tänään läpi meidän esimerkkikeissin, meidän suurimman kehityspanoksen ja siihen liittyvän hankkeen vähän tarkemmin. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin ajattelin esitellä Iisin, että mitä me ollaan tänä päivänä. Mehän ollaan perustettu... Meidän yritys on perustettu 1988 savolaisen pariskunta perusti varamiespalvelun eli henkilöstövuokrausyhtiön, ja sellainenhan me ollaan tänäkin päivänä. Pörssiyhtiöksi tultiin tuossa vuosituhannen vaihteessa tai 2019, mutta henkilöstövuokrauksesta meidät edelleenkin tunnetaan parhaiten. Mutta ollaan tällä hetkellä paljon muutakin, ja voidaan väittää, että meillä on aika laajakin vaikutus suomalaiseen työelämään. Tämä perustuu esimerkiksi siitä, että ollaan henkilöstötutkimuksissa markkinajohtaja, ja meillä on aika hyvä pulssi noin miljoonan vastaajan perusteella siitä, että miten suomalainen henkilöstö kokee työelämän tällä hetkellä. Me palvellaan yli 5000 asiakasyritystä Suomessa, ja ollaan yli 40 paikkakunnalla sekä oman konsernin toimipisteiden kautta että sitten meidän franchise-yrittäjäketjun kautta. Tässä sitten vielä meidän palveluvalikoimaa, eli henkilöstöpalvelut, tuttavallisemmin henkilöstövuokraus. Me palvellaan meidän asiakkaita aika laveasti eri toimialoilla. Tarjotaan asiakkaille joustoa arkeen ja arjen työvoimatarpeisiin. Ollaan voimakkaasti läsnä tuolla teollisuuden puolella, rakentamisessa, logistiikasta, vahvasti myöskin palvelualoilla, horekassa, kaupassa, ja haetaan kasvua toimistopuolelta kansainvälisen työvoiman kautta ja yritetään laajentua myöskin tuonne sote-sektorille.
Sitten meidän asiantuntijapalvelupuolelta niin Easy Flow tekee henkilöstökokemuksen kehittämistä tutkimuksen, valmennuksen ja konsultoinnin avulla. Personal puolestaan tekee rekrytointeja, suorahaun palveluja muun muassa. Ja uusimpana lisänä meidän palveluvalikoimassa on työllisyyspalvelut, jotka tarjoaa koulutusta, valmennusta, ohjausta, kuntoutuspalveluita työnhakijoille, maahanmuuttajille ja näin poispäin. Kevytyrittäjät puolestaan tarjoaa erilaisen tavan työllistää itsensä, ja sitten meidän valmennuskeskus tuottaa valmennuskursseja lukio-yliopisto ammattikorkeakoulupolulla oleville opiskelijoille. Tällainen kattaus meillä pyörii tässä Easyn liiketoiminnassa. Ja sitten kun mietitään sitä kehittämistoimintaa, niin oikeastaan tausta syntyy siitä tästä meidän toiminnan volyymista. Me ollaan kasvettu tässä vuosien varrella niin suureksi, että kyllä olemme nähneet jo jokin aika sitten, että se palvelujen tuottaminen niin kuin henkilöstöpalvelualalle tyypillisesti manuaalisilla toimenpiteillä, niin sitä ei pysty kasvattamaan määräänsä enempää. Ja me haetaan kyllä teknologia- ja tekoälyn käytöstä kasvua ja kannattavuutta. Ja tämä perustuu siihen, että meillä tosiaan henkilöstövuokrauksessa tyypillisenä vuonna täytetään 1 000 000 työvuoroa, käsitellään 250 000 työhakemusta ja maksetaan 25 000 ihmisen palkat. Ja samanlaisia volyymeja muun muassa henkilöstötutkimuspuolella, eli 200 000 vastaajan ja heidän tutkimustulosten käsittely vaatii jotain muutakin kuin käsityötä. Ja me ollaan päätetty, että me haetaan sitä kasvua ja tuottavuutta sillä, että me panostetaan oman teknologian rooliin ja siihen kehittämiseen. Me halutaan ottaa tekoäly osaksi meidän liiketoimintaprosesseja ja mahdollistaa automaatioaste. Etsitään aktiivisesti niitä kohtia meidän liiketoimintaprosesseissa, missä me voidaan hyödyntää automaatiota. Ja kehityspanoksissa tyypillisesti myöskin halutaan nähdä, että me parannetaan meidän datan laatua, mikä syntyy siellä liiketoimintaprosesseissa ja yritetään päästä tilanteeseen, jossa me voidaan erityisesti hyödyntää sitä dataa tekemisessämme ja vaikkapa uudenlaisten palvelujen tuotannossa. Mutta kun palvelutoimialalla toimimme, niin se yksi tärkein asia kaikessa kehittämistoiminnassa on se, että me saadaan meidän ihmiset mukaan käyttämään sitä uutta teknologiaa ja me aika paljon nähdään tai tehdään panostuksia siihen, että meidän easyläiset pysyvät sitten niin generatiivisen tekoälyn kuin muidenkin teknologian kanssa aallonharjalla ja osaavat niitä hyödyntää. No, hypätään sitten siihen meidän suurimpaan kehittämispanokseen, mitä me ollaan viime aikoina tehnyt. Ja se liittyy meidän suurimpaan liiketoimintayksikköön, siihen, joka meillä 85% meidän liikevaihdosta tuottaa, eli henkilöstövuokraus. Nyt jos katsoo tätä tai miettii henkilöstövuokrausta vähän etäältä, niin sehän vaikuttaa kovinkin yksinkertaiselta liiketoiminnalta. Asiakkaalla on työvoimatarve ja henkilöstövuokrausyhtiö tarjoaa joustoa siihen työvoimaan ja etsii tekijät asiakkaan tarpeeseen. Maksaa tämän jälkeen työntekijöille palkat ja lähettää tehdystä työstä asiakkaalle laskut. No niin, sitten kun mietitään näitä meidän toiminnan volyymeja ja mietitään esimerkiksi sitä, kuinka laajasti me palvellaan erilaisia toimialoilla toimivia asiakkaita, niin jo pelkästään se, että me palkanmaksussa huomioidaan yli 100 erilaisen työehtosopimuksen erilaiset koukerot ja paikalliset sopimiset, niin se jo johtaa siihen, että kun me katsotaan tätä liiketoimintaprosessia, niin kyllä siellä on todellakin varaa tuottavuusloikalle. Jos mennään tuon prosessin yläreuna, niin tosiaan kun asiakkaalta tulee tilaus, niin sen jälkeen meillä lähtee palvelutuotannon koneesta pyörimään, etsimään asiakkaan tarvetta vastaavia osaajia, varmistamaan osaajien saatavuus ja ennen kuin sitten se työntekijä on siellä asiakkaan tiloissa tekemässä sitä työtä, niin siihen on kulunut jonkin verran aikaa. Erityisesti silloin näillä vaikkapa palvelutoimialoilla, jossa se asiakkaan tarve tulee hyvin nopeasti. Edellisenä iltana myymäläpäällikkö toteaa, että seuraavalta päivältä puuttuu henkilöstöä kaupasta, jotta kaupan ovet saadaan pidettyä auki. Tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää pystyä vastaamaan meidän asiakkaille entistä nopeammin niihin tarpeisiin. Ja meitä on hidastanut se, että noin 45%, ja tämä on tyypillinen toimialan lukema, 45% meidän henkilöstöhallinnon henkilöiden ajasta menee siihen työntekijämassaan, manuaaliseen käsittelyyn, ryhmittelyyn ja viestintään, jotta me saadaan ne tilaukset täytettyä.
No sitten se toinen puoli tästä meidän liiketoimintaprosessista, eli se palkkojen maksu ja laskutus, niin sinne tosiaan liittyy se monimutkaisuus, että siellä me pyrimme palvelemaan aika laajamittaisesti suomalaista työelämää, ja se tarkoittaa työehtosopimusten pyörittelyä. Me ollaan tosi hyviä siinä, että meidän palkat ja laskut ovat lähteneet ajallaan ja oikein ja aikaisemminkin, mutta siihen palkka- ja laskujen muodostamiseen on käytetty hyvin paljon aikaa. Jopa puolet meidän palkka- ja laskutusasiantuntijoiden työnäjästä on mennyt tietojen keräämiseen, tarkastamiseen ja korjaamiseen. Tällä toimialalla, joka on perinteisesti manuaaliseen työhön perustuva, niin on kyllä nähty, ja mekin olemme kehittäneet pistemäisiä ratkaisuja, joilla me ollaan digitalisoitu osia tästä prosessista, tarjottu asiakkaille työkaluja siihen tilaamisen helpottamiseen ja meidän vuokratyöntekijöille työkaluja töiden vastaanottamiseen ja näin poispäin. Mutta me todettiin, että täällä on paljon enemmänkin, mitä me voidaan saavuttaa kehittämistoiminnalla. Ja näinpä me päätettiin, että hei, että me saadaan teknologian hyödyntämisestä merkittävää ja vaikeasti kopioitavaa kilpailuetua. Ja me päätettiin, että me otetaan tämä teknologia omiin käsiimme. Me lähdettiin rakentamaan meille teknologista alustaa, jolla me pystytään räätälöimään se meidän oma toimintamalli ja löytämään teknologiaa, joka tukee sitä meidän tapaa tehdä henkilöstövuokrausta, ja todettiin, että kun tämä toimiala joka tapauksessa muuttuu ja toimintaympäristö muuttuu, niin oman teknologian avulla me voidaan pysyä siinä vauhdissa paremmin mukana. Me lähdettiin hakemaan tuosta liiketoimintaprosessista niitä automaatiopaikkoja, ja päädyttiin tässä vaiheessa siihen, että me automatisoidaan sen äskeisen kuvan prosessin yläpäässä sen työn ja tekijän kohtauttaminen tekoälyn avulla. Eli että tekoäly tekee sen tilausten täyttämisen, ja meidän ne ihmiset voivat sitten keskittyä esimerkiksi rekrytointiin tai asiakkaiden tarpeiden kanssa painimiseen. Mutta tekoäly hoitaa sen nopeutta vaativan työn ja tekijän kohtauttamisen. Ja sitten toinen, minkä eteen me tehtiin töitä, niin on nimenomaan tämän palkka- ja laskutuksen automatisaation parissa. Ja se perustuu siihen, että me lähdettiin vaalimaan sitä dataa sieltä asiakkaan tilaukselta lähtien, jotta me saadaan kaikki tiedot oikein tilaukselle ja pystytään sitten automatisoimaan pääsääntöisesti se palkka- ja laskutusputki, ja jolloin sitten meidän ihmisten työpanos keskittyy niihin poikkeamien käsittelyyn. No sitten se meidän skaalaustarve syntyi sieltä oikeastaan historiastakin, että me ollaan rakennuttu erilaisten yritysostojen kautta pienistä henkilöstövuokrausyhtiöistä, ja tätä historian aikana meillä on syntynyt monenlaisia toimintamalleja, mutta ennen kuin me lähdettiin tätä järjestelmää rakentamaan, niin todettiin, että ollaan sen kokoinen yritys, jossa pitäisi olla yhtenäisemmät toimintamallit, jotka sitten toteutuu valtakunnallisesti ja toimiala riippumattomasti. Ja hienoin juttu tässä työssä oli sitten loppuviimein se, että me poistettiin toimialojen väliset siilot, ja tämä tarkoitti meidän vuokratyöntekijöiden näkökulmasta sitä, että me poistetaan myöskin nyt siilot siitä työn tekemisen mahdollisuuksien tieltä tai esteet työllistymisen tieltä, eli jos aikaisemmin olet joutunut meidän kanssa luomaan vaikka kaupan alalla töitä tehdäksesi oman profiilin sinne kauppan järjestelmään, niin nyt sitten voit työllistyä sillä samalla profiililla myös esimerkiksi hotelleihin, ravintoloihin tai vaikkapa logistiikka-alan työhön. Eli täällä on niinku hurja potentiaali, kun me poistetaan tämmöiset keinotekoiset toimialan väliset siirrot. Tämänkaltaisia asioita me lähdettiin meidän hankkeessa tavoittelemaan, ja ollaan sillä matkalla hyvällä mallilla. Tuossa webinaarikutsussa esitettiin kysymys, että onko palvelujen tuotekehitys erilaista. No varmaan jollain tavalla kyllä, mutta ainakin nämä kolme asiaa, jotka mä koen, että on erityisen tärkeitä kehittämistoiminnassa, niin voivat olla kyllä samankaltaisia riippumatta siitä, ollaanko kehittämässä palveluita vai vaikka jotain teollisuuden järjestelmiä. Ensimmäinen on se, että kehittämisen taustalla pitää aina olla joku liiketoimintaongelma, joku konkreettinen liiketoimintaongelma ratkottavaksi, jotta sieltä syntyy sitten konkreettisia liiketoimintahyötyjä. Ja ainakin oman kokemuksen mukaan
investointihanat aukeavat parhaiten silloin, kun löydetään sellainen ongelma, jonka ratkaisu auttaa sekä kasvuun että kannattavuuteen samanaikaisesti. Sitten se toinen asia on valintojen tekeminen. No ensinnäkin palvelukehittäminen on aina valinta ja se on yleensä tarvitsee jonkin verran rohkeutta, että lähtee muuttamaan jotain olemassa olevaa. Mutta se on rohkeutta myöskin se, että tavallaan tekee niitä valintoja, kun sä et kuitenkaan kaikkea pysty vaikkapa liiketoimintaprosessista muuttamaan kerralla. Meillä esimerkiksi se tarkoitti tekoälyn käytössä sitä, että vaikka me kuinka tunnistettiin, että tekoäly voisi hoitaa useampiakin erilaisia käyttötapauksia, niin me valittiin kylmänviileästi yksi käyttötapaus, esimerkiksi tästä nyt tämä työn ja tekijän kohtauttaminen, ja jätettiin sitten muita harjoituksia tuonnemmaksi. Ja tyypillisesti, kun pystyy tekemään näitä valintoja, niin silloin ne kehityspanokset pystytään myöskin kohdentamaan järkevämmin, eikä sitten tule sellaista kädenlämpöistä tekemistä siitä toiminnasta. Sitten se kolmas kohta, mikä mun mielestä palvelujen tuotekehityksessä on erityisen tärkeää, niin on se muutoksen johtaminen. Kun kyseessä on ihmisten tuottamasta palvelusta, niin harvoin tai koskaan pelkkä se teknologian käyttöönotto riittää, vaan kyse on aina siitä, että lähdetään muuttamaan ihmisten tapoja tehdä sitä työtä ja hyödyntää teknologiaa, ja silloin pitää miettiä myöskin ihan eri tavalla, että mikä saa ihmiset motivoitumaan, miten saadaan esihenkilöt esimerkiksi johtamaan tiimiä uudella tavalla. Ja näistä syntyy sitten uudenlaisia näkemyksiä, ja sitten taas päästään eteenpäin johonkin seuraavaan kehityshankkeeseen. Tämä tiiviisti, mitä minä ajattelin tuoda tänään tähän pöytään. Kiitos, ja mä kutsun seuraavaksi jatkamaan puhetta Kari Komulaisen Business Finlandista. Kiitos Päivi ja hyvää huomenta kaikille. Mukava päästä kertomaan Business Finlandin roolista ja mahdollisuuksista olla edesauttamassa palvelualan kehittymistä ja kasvua TKI-rahoituksen keinoin. Vähän turhankin hanakasti tuo TKI-toiminta tulkitaan teknologian kehittämiseksi. Meidän tapauksessa puntit on tasan, eli jo niin pitkälle kuin tuota tilastoa haluaa piirtää, niin tilanne on ollut sellainen, että valmistavan ja palvelusektorin välillä euromääräinen TKI-rahoituksen kohdistuminen on yhtä suurta. Tuo Jarin aiemmin esittelemä Paltan jäsenkysely kertoo, että kehittämishalukkuutta on hyvin lavealti palvelualalla, mutta samaan aikaan tietenkin sen toiminnan rahoittaminen ja siihen liittyvien riskien jakaminen mietityttää ja tämän julkisen rahoituksen osalta koetaan epäselvyyttä ja pelkoa byrokraattisuudesta sen rahoituksen hyödyntämiseksi. Ja sen syyn takia sekä teorian kautta että sitten käytännön esimerkkien kautta pyrin valottamaan, millaista kehittämistoimintaa me voimme palvelualalla rahoittaa. Innovaatiotoiminta Business Finlandille ja meidän rahoituksen periaatteissa ja rahoituksen kohdentamisessa tarkoittaa sellaisia ratkaisuja, jotka sen kehitteillä olevan innovaation aiotuille käyttäjille tuottavat ratkaisun joko toiminnalliseen, sosiaaliseen tai emotionaaliseen tarpeeseen. Ja monesti nämä ratkaisut on päällekkäisiä tai limittäisiä. Jos tällaisen teepaita esimerkin kautta palautan, mitä tällä pyrin sanomaan, niin ne, jotka lähtevät paitaostokselle ajatuksella, että tarvitsen vaatteen, koska tarvitsen sitä vaatteen tuomaa suojaa ja lämpöä ja tällaisia toiminnallisia seikkoja, niin se heidän tarpeensa tyydyttäminen voi onnistua sellaisella kelpo teepaidalla, jolta sitten asiakas katsoo, että 10 euroa on
sopiva hinta siitä ratkaisusta, jota mulle tämä paita tuottaa. Mutta koko lailla samanlainen esine tai artefakti silloin, kun se on kohdistettu ja tuotu eksplisiittisesti esille, että tämä ratkoo myöskin sosiaalisia näkökulmia ja tarpeita, joita asiakkaalla on, niin toi hinta voidaan asettaa toisin, mikäli asiakas vakuuttuu esimerkiksi siitä, että toimitusketju, raaka-aineiden hankinta, tällaiset seikat täyttävät asiakkaan näkemyksiä ja tarpeita siitä, mikä on sosiaalisesti hänelle kelpaava tuote. Ja sitten tuo emotionaalinen puoli, niin jos tässä hieman hassunkurisen, mutta silti hyvin rahanarvoisia esimerkkejä käyttäen, niin mikäli sitten asiakas ilmentää se tunnetarpeitaan ja haluaa vaatevalinnoillaan niihin löytää ratkaisuja, niin mikäli sellaista niitä tarpeita puhuttelevan ratkaisun pystyy kehittämään, niin hinta voi olla jotakin muuta. Kilpailutilanne voi olla jotakin muuta. Mutta kaikkiin näihin tarpeiden eri lajeihin ja niiden yhdistelmiin ja tähtäviin kehittämistoimiin Business Finland voi TKI-rahoituksellaan osallistua. Jari esitellessään tätä Baltan jäsenkysynnän tuloksia viittasi myöskin tähän julkiseen rahoitukseen liittyviin säädöksiin, jotka kumpuvat sieltä, että julkisen rahan käyttöä markkinoilla halutaan rajata tavalla, joka estää, että se julkinen raha sotkisi markkinoiden toimintaa tai saatikka, että sillä julkisella rahalla pyrittäisiin valitsemaan tai poimimaan voittajia. Ja siitä syystä tälle tutkimus- ja kehittämistoiminnalle on asetettu muutamia tunnuspiirteitä, joidenka täyttyminen on edellytys sille, että me voidaan siihen rahoituksella mukaan lähteä. Asian voi ehkä kiteyttää niin, että silloin jos yritys itse tai yrityksen kilpailijat tai yrityksen asiakkaat toteavat tai kommentoivat, että tässä on jotakin uutta. Tätä ei ole alalla ennen nähty, katsoen sitä joko sieltä tuotteen, palvelun tai siihen liittyvien asiakkaan näkemien prosessien ja kanavien näkökulmasta tai katsoen niitä sieltä konepelin alta, eli niitä tapoja, joilla tämä palvelu tuotetaan. Mutta sen sijaan sellainen sinänsä enemmän kuin tarpeellinen ja tähdellinen jatkuva parantaminen, jossa olemassa olevaa tuotetta tai palvelua tai prosesseja hiotaan ja parannetaan, niin sitä kuuluu tehdä, mutta siihen tämän julkisen rahoituksen ulottaminen ei yleensä yllä. Innovaatioiden eri päälajeja, Päivin esimerkki natsaa enemmän kuin hyvin tämän organisaatio- ja prosessi-innovaation määritelmien kanssa. Tuoteinnovaatio on tietysti vain otsikkona selvä, mutta ei puhuta vain siitä tuotteesta, tarkoitettiinpa sillä palvelua tai fyysistä tuotetta, mutta myöskin sitä käyttökokemusta ulottuen sinne paikkaan, jossa sitä käytetään, tai kanavaa, jota pitkin se ratkaisu saadaan. Ja tässä on mun nähdäkseni mahdollisuus paitsi palvelualalla toimiville yritykselle omien tuotteidensa osalta, mutta myöskin mahdollisuus ja tarve siellä teollisuuden puolella hyödyntää palvelusektorin osaamista vaikkapa käyttäjäystävällisyyden ja käyttäjäkokemuksen hiomisessa. Markkinointi-innovaatiot on myöskin kelpo innovaatioiden laji ja rahoitettavissa julkisella rahalla oleva innovaatioiden laji. Tuo somistuskuva tuossa, niin tarkkasilmäiset huomaa, että siinä on Novitan lankoja, mutta
auttaa, se mikä tekee Noviton tapauksessa langoista ja sen ympärillä olevasta toiminnasta innovaation on se tapa, millä he jo vuosia sitten alkoivat tavoitella ja luoda neuloosin vallassa olevien ihmisten käyttäjäyhteisöjä ja käyttäjien välistä yhteistyötä tuottamaan arvoa asiakkaalle ja tietenkin Novitan lankojen menekkiä kasvattaa. Meillä on parasta aikaa käynnissä, kun tämän Ulla Heinosen alussa mainitseman kasvavan julkisen TK-rahoituksen myötä siihen nyt mahdollisuus on avautunut. Tutkimusorganisaatiolle suunnattu haku, jolla me pyrimme edesauttamaan ammattikorkeakoulujen, yliopistojen ja tutkimuslaitosten sellaista toimintaa, johon lähtevät mukaan ne PK- tai mittelistaan yritykset, jotka eivät vielä systemaattisesti ole hyödyntäneet tutkimusorganisaatioiden osaamista. Mä tiedän, että parasta aikaa tutkimusorganisaatiot ottavat yhteyksiä PK-yrityksiin ja luovat kontakteja ja ennen kaikkea kartoittavat niitä tarpeita, joita tutkimusorganisaatioiden osaamiselle on. Ja meillä on suuret odotukset siitä, että tämä uusi toiminnan muoto toisi lisää yrityksiä tähän yhteistyön piiriin ja ennen kaikkea yrityksille antaisi uusia mahdollisuuksia sen oman toimintansa kehittämiseen. Niihin käytännön esimerkkeihin, tuossa on myös erilliset puolet viitanneet kehittämiseen ja toimintaan verkostoissa ja tämä Aalto-yliopiston Bold-nimisen projektin sisältö ja monet osapuolet sitä ilmentävät. Tuossa kuvassa näkyy tällaisia kuluttajatuotteiden pakkaamiseen tarkoitettuja uusia materiaaleja, jossa on itse materiaali uutta. Se on tietenkin bioperäistä, kierrätettävää, uusiutuvaa, kaikkea tätä, mitä nykyisin odotetaan. Ja sitten oma vaikeutensa ja kehittämisen laji on ollut se, että millä tavalla työstetään tuota materiaalia, jotta se esimerkiksi kuplamuovin sijasta voidaan käyttää. Mutta tässä työssä on ollut mukana ja tässä on erittäin tähdellistä, että tässä työssä on mukana myöskin kuluttajapuolen käyttäjäkokemuksen osaajia ja kehittäjiä, koska viime kädessä se kuluttaja ja se, että päätyykö hän ostamaan tällaisen vai konventionaalisen ratkaisun, niin sanelee paljon. Ja myöskin tällaisessa tuotteessahan näyttäytyy hyvin se sosiaalinen ja emotionaalinen tarve niiden ostovalintojen tekemisessä. Ja siksi sen käyttäjäkokemuksen pitää olla vähintäänkin yhtä hyvä, että tällainen vaihtoehtoinen materiaali voisi korvata niitä nykyisiä fossiilisia materiaaleja. Toinen esimerkki löytyy sellaisesta projektien kokonaisuudesta ja monivuotisesta ohjelmasta, jota vetää ja jonka tiekartan on määritellyt polymeerejä valmistava Borealis, joka tavoittelee ihan julkisesti sen tavoitteen itselleen ja ekosysteemilleen asettaen fossiilisten raaka-aineiden ja polttoaineiden korvaamista uusiutuvilla. Ja Borealis itse painottaa sitä, miten ja keskittyy omassa kehittämistoiminnassaan siihen, miten näitä materiaaleja saadaan aikaan. Mutta me on hyvin mielestäni etevällä tavalla ja kaukokatsisella tavalla kiinnittänyt alusta pitäen huomiota siihen, että sitten kun nämä polymerit ovat kestäviä, niin millä tavalla niiden soveltajat, olipa ne sairaalat, pizzeriat, kaupan ketjut, kuinka ne hyväksyvät ja ottavat nämä asiat vastaan. Tarvitaan, nämä saattaa hyvinkin ja todennäköisesti muuttaisivat liiketoimintamalleja esimerkiksi tuolla elintarvikepuolella,
Ja tästä syystä se, että millä tavalla se tehdään tavalla, joka tekee tästä kehittämisen tuloksista innovaation, eli jotakin, jonka asiakas on valmis omaksumaan, eikä tämä jää keksinnön tai idean asteelle, niin siitä syystä tämä yhteistyöverkosto on hyvin tähdellinen. Mä toivon, että tämä kiinnostaa ainakin empiimistä ja esteitä madalsi sen suhteen, voisiko palvelusektori Business Finlandin asiakkaana olla, jos kiinnostuitte, niin tuon osoitteen kautta tai nykäisemällä kenen tahansa tuolla kentällä liikkuvan Business Finlandilaisen hihaa. Toivon teidät tervetulleeksi jatkamaan juttua siitä, miten Business Finland voisi olla juuri sinun yrityksesi apuna. Kiitoksia. No niin, kiitos kaikille esiintyjille ja tulkaapas kaikki tänne. Meillä on aikaa tässä vähän käydä keskustelua lopuksi. Siis todella hienoja esityksiä ja mennään vähän lähemmäksi. Mahdutaan tuohon kameraan kaikki. Jari kertoi hyvin palvelualan tilanteesta. Teidän kartoitus on vähintäänkin ajankohtainen. Kertoo sen monimuotoisuuden teidän toimialalla ja ehkä ne kirjan hankaluudet, jotka koetaan ainakin olevan olemassa ajatellen alanne innovaatiotoimintaa. Päivillä on aivan upea esimerkki yrityksen arjesta ja siitä, mitä se kehittäminen on ja mitä volyymin kasvaminen ja kasvu tuo tullessaan ja minkälaisia paineita se tuo teknologian käyttöönottoon. Ehdottomasti digitalisaatio on nyt monella tavalla mukana. Ja Kari, sitten lupasin teille kuulijat, että ainakin yksi myytti tässä webinaarissa murrataan, ja se on se, etteikö julkista rahoitusta palveluinnovaatioiden kehittämiseen olisi saatavilla. Kyllä on, ja 51% kohdistuu jo palvelupuolen kehittämiseen. Ja trendi on tainnut itse asiassa olla aika samanlainen. Se on vahvistunut. Ja jos lukujen sisään vielä hyppäisin, niin kyllä teollisuudessa tehdään todella paljon palveluja. Kyllä, joo. Se on varmaankin enemmän jopa pääsääntö, että palvelupuoli on siinä mukana. Mitä olette mieltä? Tuliko jotakin uutta teidän kun kuuntelitte muita esiintyjä? Te ilmeisesti, onko niin, että ette ole kääntyneet julkisen rahoittajan puoleen, mutta Karja kuultuasi, niin voisitko harkita? Kyllä, mikäpä ei. Ja toihan se onkin, että miten se tietoisuus saadaan, että yrityksessä tehdään aika lailla sitten sitä omaa kehittämistyötä ja välillä pitäisi katsoa ympärille, että kuka siinä voisi jeesiä. Aika hyvä tarjottimella toittaa avun. Kerroit niistä elementeistä, millä rahoittajille, ja ymmärsin puhuvasi yrittäjyksen sisäisistä rahoituksen hanojen päällä olevista ihmisistä, niin uskoisin, että niissä neuvonpidossa yrityksen sisällä se riskinjako, jota me voidaan tuoda sen rahoituksen ilmentämänä, mutta tietysti ylipäätään mukaan lähtijänä, niin toivottavasti ja tiedän monessa tapauksessa helpottamaan sitä yrityksen sisäistä päätöksentä. Mä luulen, että tässä palvelukehityksessä aika usein mietitään vaan, että se on sellaista niin kuin inkrementaalista kehitystä, että ei sitä kukaan ikään kuin voisi rahoittaa. Että tarvittaisiin aina jotain uusia lähtöjä, uusia innovaatioita, jotta sitten niihin lähdettäisiin hakemaan ulkopuolista rahoitusta. Tuossa oli mun mielestä se oli tosi hyvä, Kari, just se organisaatioinnovaatio, prosessiinnovaatio, markkinointiinnovaatio, se ehkä vähän niin kuin avaa sitä ajatusta, että se ei tarvitse olla mikään hieno kvanttiteknologia, vaan se voi olla jotain tuommoista, mitä kuvasit, että siinä mielessä on tosi hyvä valinto. Miettii, miten, tai uskon, että enemmän ja enemmän nykyisin on tilanne, että me loppuasiakkaat, olettiinpa kuluttaja-asiakkaita tai sitten B2B-sektorilla ostaja, niin se, että mitä pidetään ylipäätään kynnyksenä, jonka yli kaikkien on päästävä, jotta me haluaisimme harkita niitä ostamista, niin on jo hyvin korkea. Ja ne erottautumistekijät voi tulla sitten sieltä vähemmän käsin kosketavalta puolta tai niiden bittien tai atomien joukosta. Ja sitten tullaan siihen, että miten sitä käyttäjän mukaan lukien bisnesasiakkaan käyttäytymistä voisi ennakoida, miten siihen eri kulttuurit vaikuttavat, niin kyllä siinä tutkimisen ja selvittämisen
sarkaa varmuudella on. Sä otit, Kari, nyt esiin tuon sanan tutkimus, ja useinhan näissä julkisissa hankkeissa just halutaan sitä, että tutkimustutkijat, erilaiset tutkimusorganisaatiot ja yritykset tekevät yhteistyötä. Niin, miten sä näet, että onko palvelukehittäminen, tai samalla tavalla kysymys koskee teitä, onko tämä niin palvelukehittämiseen liittyvää relevanttia tutkimusta riittävästi Suomessa olemassa? Mm. Onko sulle kaikunut sellaista viestiä ja mielellään kuulen, että miten te näette? Voiko se olla yksi pullonkaula, että jotenkin ajatella, että ei tämä ole palvelukehittämiseen soveltavaa tai että sitä tutkimusta ja osaamista on, ja tietysti paitsi julkaisut ja tällaiset keinot sitä tutkimusta saattaa yritysten käyttöön, niin myöskin sitten tutkimusorganisaatioiden hanakasti tekemä palvelu- tai tilaustutkimus, jota jälleen me voidaan rahoittaa niin, että se, ja johonka myöskin toi mainittu verohyvitys usein ulottuu. Nyt tämä toinen näistä saatavilla olevista verohyvityksen lajeista on tarkoittaa sitä, että jos yritys ostaa tutkimusorganisaatiolta 3500 eurolla alihankintaa T&K-toimintaan liittyen, niin siitä voi tehdä verotuksessa 5000 euron vähennyksen. Eli raja on hyvin ja kynnys hyvin matala. Tutkimusrahoitusta, eli sitä rahoitusta, jonka me osoitamme suoraan tutkimusorganisaatiolle, niin se on viime vuodet ollut hyvin yritysohjautuvaa, eli emmepä juuri rahoita sellaista yliopiston tai tutkimusorganisaation projekteja, ellei siinä ole osoitettua yrityskiinnostusta mukana ohjausryhmätyöskentely tai vastaavan kautta. Eli voisi sanoa, että sitä tutkimusta näillä mekanismilla saadaan lisää, mikäli yritykset kokevat siinä tutkimuksessa kapeikkoja ja ovat aloitteellisia tai vastaavat myöntävästi niiden tutkijoiden kosiskeluihin, että lähtisittekö mukaan tähän meidän projektiin, jotta sille saadaan Business Finlandin rahoitus. Business Finland ei tietysti olekaan olemassa sitä varten, että rahoittaisi sitä pelkkää perustutkimusta, vaan siellä on aina tämä yritysten relevantti tarve sille tiedolle. Jari, nousiko teidän kysymyksessä jollain tavalla tämä alaa liipaavan tutkimuksen? Ei sinänsä siellä tavallaan noin tutkimusyhteistyö ei noussut esille, ja se on kyllä valitettavan vähäistäkin. Että kyllä me ollaan aikaisemmin niitä kyselty, että miten paljon vaikka tehdään yliopistojen kanssa kehittämisyhteistyötä. Koulutuksellisessa asiassa on ehkä enemmän kehittämistyössä ehkä vähemmän, että, mutta en tiedä, johtuuko se siitä, että yritykset ei näe siinä arvoa, tai johtuuko se siitä, että ei ole tavallaan semmoista tutkimus- tai semmoisia tutkimusryhmiä olemassa ja muuta, niin en siihen osaa sanoa, että mutta että valitettavan vähäistäkin se on kyllä, että Oletteko te koskaan ollut yhteistyöhankkeessa, jos olisi joku tutkimusosapuoli? Te teette itse tutkimuksia. Me tehdään itse tutkimuksia, kyllä, se on meidän niin kuin liiketoimintaa, mutta ei nyt ainakaan nopeasti tule mieleen, että oltaisiin oltu. Ehkä sitä katsotaan niin kuin yrityksissä aina vähän liian lähellä sitä juuri sitä omaa tekemistä, ja ajatellaan, että se pitää tutkia itse se, mitä tiedetään. Mutta tämä on varmaan yksi semmoinen niin kuin viesti pohdittavaksi puoli ja toisin. Et voi olla, että myöskään niin kuin tutkimusta ei tunneta. Sitä on olemassa, mutta se ei ikään kuin löydä tähän kontekstiin. Ja sitten toisinpäin. Mutta Jari, niin kuin sä sanoit, että halua alalla innovaatiotoiminta on silloin, kun halutaan tehdä asioita isommin ja nopeammin ja tähdätä mahdollisesti myös sitten sinne kansainväliselle puolelle, niin silloinhan kannattaa hakea siihen sitä lisäresurssia tai kisata lisäresurssista sitten myös julkisen rahoituksen kautta, koska siihen nyt on hyvät mahdollisuudet. Me saatiin yksi kysymys etukäteen nyt webinaarin aikana. Te ette ole esittäneet kysymyksiä, mutta tämä tuli siis etukäteen. Ja kysymys oli, että mitä palvelukehityksen kiihdyttäjiä tai mitä esteitä tunnistatte tässä Suomen innovaatioympäristössä? Tuleeko mieleen? No ihan lyhyet pois. Ehkä se, mitä se tuosta meidän kyselyaineistosta tuli, niin se taisi olla mun mielestä, että se on resurssit, osaaminen, markkinatilanne, ehkä ne on ehkä semmoiset keskeisimmät, mitä sieltä tuli. Että kyllähän se on totta kai, että mitä markkinoilla tapahtuu, niin se sysää liikkeelle
yrityksiä on kilpailu kovenee tai muuta, niin se on tietenkin. Ja PK-yrityksillä ehkä ne resurssit, että paljon on kehittämisideoita ja ajatuksia, mutta sitten ei ole aikaa ja resursseja osaamista. Ja siinä totta kai olisi niin Business Finlandin apu ja muu on varmaan niin just paikallaan. Niin, ja tämä uusi rahoitusmuoto. Kyllä. Mm-hmm. Räätälöity oikeastaan tuo, mutta Kyllä mä allekirjoitan täysin noin niin tutkimuksen havainnot, että kyllä se, niin se resurssien puute, ehkä semmoinen niin lyhytkatseinen tekeminen, jossa kaikki henkilöt on kiinni siinä arjessa ja seuraavan kvartaalin tavallaan niin tulosten saavuttamisessa, ja sitten siinä jää jalkoihin semmoinen pidempi katseinen kehitys. Toinen, minkä mä itse nostin tuossa esityksen lopussa, niin on tämmöinen tietynlainen rohkeus. Mm-hmm. Tavallaan rohkeus muuttaa jotain asiaa ja tehdä sellaisia valintoja, että panostetaan johonkin tiettyyn asiaan, eikä ripotella sitä kehittämistä sit ikään kuin joka puolelle kaiken aikaa, jolloin sitten se vaikutus saattaa pienentyä. Joo, se muutosjohtaminen siinä. Mutta nämä on sinänsä kaikki niitä komponentteja, mitä innovaation määritelmässä ja aineettoman arvon määritelmässä aina luetellaan. Siinä keskustelussa tuli esille digitaalisuus, tuli esille tekoälyn ja palvelualalla on monta sektoria, jossa tämä kehitys alkoi ja 20 vuotta sitten. Se on vaikka rahoitussektori, kaupan ala hyvin vahvasti. Ja se on varmaan ollut niin kuin nähtävissä ja opittavissa se, että aika usein tällainen näin suuri murros tarkoittaa sitä, että se kilpailuasetelma muuttuu niin, että sinne tulee ihan uusia kilpailuja. Katsotaan sähköautoja tai muuta, vähittäiskauppaa, verkkokauppaa. Niin, tämä ei johdattele mutta ajattelemaan, että jos ihan tietysti oikeutetusti ja syystä TKI-toimintaa pidetään riskaabelina hankkeena ryhtyä, koska siihen määritelmän mukaan liittyy se, että se voi mennä vihkoon. Mm. Ei saada sitä tulosta aikaan tai tulosta saada aikaan, mutta asiakkaita ei hirveästi kiinnosta ostaa sitä tulosta. Mutta tuossa kyllä minusta varsin suurta riskinottohalukkuutta ehkä tietämättä osoittaa se, että jos ei kehitetä, annetaan tuotteiden toimintatapaan olla entisellään, kun miten esimerkiksi teidän suurimmassa bisneksessä henkilövuokrasella näkyy kansainvälinen kilpailu, mutta tuo mitä kerrot teidän tekevän adan edelläkävijänä, niin olette jossakin Suomen rajan ulkopuolella on toimija, joka tekee samanlaisia asioita ehkä ajatuksella, että tällä ratkaisulla pystytään toimimaan sitten laajemmin kuin perinteisesti kuin maantieteellisen rajan ollessa olemassa. Kyllä, just näin. Ja muutokset nykyaikaiset aikana tapahtuu niin nopeasti, jos et sä ole jo liikkeellä, niin sitten sen vauhtiin pääseminen silloin, kun on tosi kyseessä, niin on aika vaikeaa. Mieluummin pitää itsensä liikkeessä, kuin et jää odottamaan, että mitähän tässä tapahtuu, ja sitten vasta reagoi. Ja myöskin tässä suhteessa musta se yhteistyö ja yhteydenpito tutkijoiden kanssa, eihän se tarvitse aina olla sitä, että käydetään hihaa, tervetään sitä tutkimusta tekemään, mutta myöskin se muu vuoropuhelu tutkijayhteisön kanssa, jotka on valveutuneita yleensä siinä suhteessa, mitä siinä heidän tutkimuksen sektorilla, millaisia muutoksia ja trendejä on olemassa, niin voivat olla hyvin arvokasta juttu siellä. Olen paljon kiertänyt yrityksissä viime aikoina ja kyllä tulee paljon sitä kommenttia, että ei heidän T&K-projektinsa aina onnistu. Ja siitä ei sitä liiketoiminnallista tavoitetta tulla saavuttamaan, mutta siitä jää aina jotakin. Ja se voi olla, että se tulee siinä seuraavassa. Kyllä. Hei, kiitokset teille. Katsotaanpas vielä ihan vähän tähän loppuun. Eli tämä oli meidän webinaarisarjan toinen osa. Nyt puhuttiin palveluinnovaatioista. Webinaarisarjamme jatkuu. Ottakaa ylös päivämäärät, ja tuolla chatissa on ollut linkki, josta voi ilmoittautua jo seuraavaan, joka keskittyy sitten kiertotalouden innovaatioihin ja siihen, millä tavalla tutkimus tuo voimaa kiertotalouden innovaatioihin. Ja sitten joulukuussa vielä katsomme brändiliiketoimintaa, mitä se tarkoittaa ja mitä sen TKI-toiminta on. Ilmoittautukaa, laittakaa kalenteriin, ja tässä vaiheessa kiitos teille kaikille osallistumisesta.
Kiitos Elenalle ja Tomille toteutuksesta ja kiitos Teemulle ja Riinalle viestinnästä. Hei hei!